2007 hankittiin ensimmäiset omat maskit ja siitä sitten ensimmäinen talvi ajeltiin niillä itsekseen ja harjoiteltiin sitä hommaa. Ja sitten seuraavana vuonna hankittiin vähän lisää koiria ja ruvettiin tekemään sitä työkseen. On asuttu isoissakin kaupungeissa, Lontoossa välillä ja sitten pääkaupunkiseudulla. Mutta kyllä täällä on tää luonto ja sitten tämä tila ja avaruus, niin sellainen tekijä, joka tänne sitten vetää. Kaamos on kyllä niitä vuoden hienompia aikoja monessakin mielessä, että silloin on usein kylmää ja luonto on tosi kaunis. Kaikki on kuorrutettu lumella, että se on niinku semmoinen jäinen satumaa tämä pohjoinen. Ja pimeätähän täällä ei sillä lailla ole niinku kuvitellessa. Täällä on tosiaankin aina lunta kaamosaikaa ja se valaisee sitä maisemaa. Kaikki puut on lumisia. Sitten jos on pikkasenkin kirkasta, että on tähtitaivas tai kuutamo, niin sehän on niinku päivällä kävelisi yölläkin tuolla ulkona olla.